Hola, minun nimeni on Jon Uloks. Ja tervetuloa uuden videon pariin. Joo. Olin tuossa ulkona vähän tanssimassa, mutta siitä tulee myöhemmin ensiesitysvideo. Nyt olla vähän juomassa vettä. Joo, vettä ja ruokaan. Joo. Koira koko ajan haukkuu tuossa, kun mä tanssisin. En tiedä miksi. Haukkuu minua varmaankin. Katsos mua päin, lopetin tanssimisen. Katso suomaa ja haukkus, kun lopetin tanssimisen. Ei se varmaan tykännyt tai jotain. Nyt on aina hiljasta tuo tarhas. Et, joo. Juu. Ainakin oli tanssittu muutama biisi tuossa ulkona. Nyt näin jostain syystä. Tarkenna nyt tämän ensin. Joo. En mä ei suunnitel, tai en mä tiedä. Ei tänään ollut tarkoitus tanssia, mutta halusin tanssia kumminkin. Joo. Siitä tuli 17 minuuttia video. En mä siis yhden biisin jälkeen aina lopettanut, vaan mä vaan jatkoin. Mä oon vaan seuraava biisi ja sit jatkoin. Niinku tanssimista. Että joo. Että tuo ulkona on kuuma ja vähän kylmä. Varjoissa on niinku kylmä ja niinku ei varjoissa on taas lämmin. Ja turha snappi on tullut taas. Eli nämä streak ja nämä muut jutut. Joo. Kyllä. Joo.
Kyllä, tämä video on nyt tässä, se on sitten heippa.